periaate on viimeinen lähtö ennen kotian lähtöä. Kardaanin A-finaali, jossa mukana 61. Daniel Freibori, kuhan ajellaan. 12. Pasi Kampunen, peräkylän kokoispatteri. 4. Lää, Pete, Crazy Racing. Vähän kohdistun kyllä katseen tuonne Black Peten puolelle sen takia, että sieltä pitäisi tarpeeksi pisteitä tulla tuohon kolmas sijaan. 282. Sami Petteri Saarinen, Teläkylä Racing. 145. Juha Pekka. Reisi. 10. Kimmo Oksanen. Turko Reisi. Sekä nousijat. 170. Matti Puhokka Hämeenkoski. Ja 112. Tietenkin Timo Myllyviita. Lehmä Reisi. Tiettävästi. Ensi kertalainen, mutta onko tänään sitten Kimmo Oksanen ensimmäinen. Ei ihan saanut tilaa. Lumia on tältä kaudelta tulossa. Nyt onhan ne ykkö paikalla ja takana on pirun ahdasta. Noina. Kolmantena